Jebulis, jebulis ja tervehdys vaan, rakkaat katsojat ja tervetuloa viimeiselle videolle, joka liittyy nyt tähän Jimsin mysteerilaatikkoon. Ja tosiaan viimeisenähän meiltä löytyy täältä Streamplifyn mikrofoni ja näitähän on kaksin kappaleen. Toinen on Mount Arm Inside, äh, Mount Arm tällä äh, pöytä Mountilla, mitä se nyt sanoo, tämmönen vähän pidempi varsi ja toinen löytyy sitten tota, Ö, tripodilla, Todella löytyy Tripodilla ja tosiaan mä näytän teille nämä molemmat paketit ja sitten laitetaan heppu kiinni tietokoneeseen ja katsotaan, että miten se pärjää Tämä teille 400 euron mikrofonille, miten heppu pärjää, mutta eikö laita tuosta, eikö laita tuosta pakettia avaten. Avataan itse asiassa tästä, tästä, tästä isommasta jalasta, isommasta paketista. Eli Joo, ei siinä. rgb valaistuskin pitäisi olla kaupan päällä. Mullakin toi mikrofoni näkyy livessä, että se käytännössä voisi olla kiva. Totta kai jos RGB valaistuu mikrofoni, niin eihän sitä nyt hirveästi tarvii, ellei tee tai Twitchiä, ellei sitä tehdä omaksi, jos haluaa. Elikäs. Eikä tätä löytyy. Täältä tätä näyttää tää sisältö. Täällä on nää piuhat vielä. Tätä näyttää, kun avaatte tän. Tämmönen sisältö. Siinä on. Uh, USB-C-piuha, tai mikä tää on nimeltään, kaksin kappaleen. Ja sitten löytyy tota, niinku, mutta niinku, tää tämä, niinku, kankainen nippuside, tämmönen vähän chillimpi, ja siellä lukee Streamplivy. Sitten sieltä löytyy tämä ä, mount, miten se sanotaan. Tähän se mikrofoni tulee sitten kiinni. Plue käyttää tätä samanlaista. Tämä on tosi kevyt, tosi kevyen olona. Mutta silti tuntuu, että tää on muovia, tämä on muovia, mutta tämä on kovaa muovia, ettei ole mitään ihan pilipali, muovia. Mä yleensä tykkään itse rautaosista, metalliosista, mutta jos pitää muovia olla, niin on, on ainakin kestävää muovia, eikä semmoista, joka katkeehto heti. Ja sitten täältä löytyy itse mikrofoni. Tämän näköinen laitos sieltä löytyy. On tosi tämmöinen pieni ja simppelin näköinen. Ja tässä ei muuta ole kuin siellä toi valonäppäin on tossa ja sitten tota volume, tosi tämmönen simppelin olone, simppelin olone. sieltä löytyy USB-C pohjasta ja sitten löytyy vielä tää suoja tähän suun eteen, Ää, tämmönen, tulee vähän mieleen Fluen mikrofoni tästä Setupista, vähän tulee mieleen vähän samanlaiset osat ja sitten täältä löytyy itse jätti, jättiläinen, eli tämä Mount Army niin sanotusti, eli millä tämä tulee sitten pöytään kiinni. Tämmönen. Tää, tää on, tota, aika siro, aika siro tämmöinen. Yleensä on tosi paksuja järeitä. Tämä on aika siron, vehjä. Ja sitten täällä löytyy vielä, vielä tää, millä tää tulee sitten pöytään kiinni. Tällä tää ruuvataan sitten pöytään kiinni ja tähän laitetaan sitten kiinni toi mount arm. Jos mä uskallan oikein väittää. Että tota tänne, tänne koloseen. Sitten vaan isketään tää heppu ja kiristetään. Ja tää tulee sitten pöytään kiinni, tää osa. Ja... Tähän sitten mikrofoni päätyy kiinni. Saa nähdä, millä mä laitan. Mä taan laittaa omani Tripodilla kiinni, nyt kun mä tein teille äänitesti, mutta tämmöinen löytyy tuolta sisältä ja taittuu helposti sisään. Jos tarvitsee kuljettaa tätä, niin taittuu helposti sisään. Eli siinä oli ensimmäisen paketin sisältö, sitten vielä vielä toi toinen sisältö ja sitten äänitesti sen jälkeen. Täällä täältä löytyy sama mikrofoni. Tehdään nopea testi, kun ollaan jo nähty, mitä itse heppu näyttää. Tuosta noin auki. Eli täällä on tämän, tota, paketin sisältö. Kaksi USB-C-piuhaa täälläkin. Yksi tämmöinen kankainen nippu sieltä, mikä tää on. Sitten löytyy tripodi. Löytyy tripodi. Sitten löytyy toi... Mä en tiedä, näet, kunnolla. Täältä löytyy tämä mountti, niin sanotusti mä en tea, mikä tämä on suomeksi. Tämä se mikrofoni tulee sitten kiinni. Sitten löytyy itse, itse mikrofoni ja sitten löytyy taas tää niin sanottu sylkysuoja. Tämmöinen löytyy täältäkin. Eli muuten samat osat, paitsi että toisessa on toi armi, toi tuommoinen käsi ja toisessa on se tripodi. Muuten, muuten sama sisältö. Mikä teillä sitten paremmin sopiikaan, niin sillä sitten eteenpäin kohti uusia seikkailuja. Öö, Kumpalako mä omani kiinni? Hmm, tää menee suville tää tripodi. sitten laitan tuon mountarmin kiinni, mutta tota, mä laitan ton kiinni koneeseen ton, ö, teston, ton mikrofonin. Niin tehdään testi miten se pärjää tämmöstä suren suren tämmöistä, onko tämä nyt studiomikrofoni vai mikä tämä on, tiedätte mitä suurissa striimaista käyttää, niin tota, testataan miltä ääni kuulostaa tähän verrattuna. Nähdään aivan juuri. Jepulis, jepulis, saatiin heppu kiinni tietokoneeseen ja tosiaan Äh, aika helposti sain toimimaan tämän Mount arm Mulla meni tässä semmoinen pari, pari minuuttia. Ja tosiaan RGB-valaistuskin tästä löytyy, kuten näette. Kuten näette, tässä on valaistus. Että jos se striimaatte, niin tämä on aika, aika, siistin näköinen. Tosiaan tätä tämä mikrofoni nyt kuulostaa. Voitte sitä sitten verrata tuohon suren mikrofoniin. Mutta muistakaa, kun vertaatte, että tosiaan suren mikrofoni maksaa noin 400 euroa. Itse asiassa jopa enemmän, jopa enemmän kun sen on kaiken maailman kapistuksia kiinni. Ja ei äänikortit ja näin. Ja sitten taas tämä mikrof mikrofoni maksaa 55 euroa. Eli tämä on semmoinen 80 kertaa halvempi, mun studiomikrofoniin. Ja tätä tämä nyt kuulostaa päivää päivää. Pää. Jou, jou, jou. Tosiaan tuosta itse jalasta, millä tämä tulee kiinni, se on helppo saada. Se on aika siroja, tuommoinen huomaamaton mutta tämä kiinnityssysteemi, niin mä todella toivon, että se kestää, kestää, vuosia, ettei sitä tarvitse sitten välissä vaihtaa. Tämä ehkä tuntuu, tai niin kuin, tämä on niin kuin silleen tämä kohta, että, että kestääkö tämä monta vuotta, mä en tiedä, mä en tiedä. Mutta tällä hetkellä ainakin uutena ei mitään ongelmia, kun en ole tätä käyttänyt montaa kuukautta, tuossa saatiin vuosia, niin en tiedä sitten kestävyydestä. Mutta totta kai, jos menee sitten joskus rikki, niin tosiaan Öö, niitähän saa sitten öö, lisää vaikka miltä valmistajalta. Öö, Tripodia en ole nyt kokeilu, Suvi saa tehdä sitä testin, mutta tosiaan täältä mikrofoni vielä kuulostaa. Ja tosiaan kiitos tuolla paljon vielä Jimsia ja, Streamly, Streamplify. Joka olisi Streamplify, kiitos, tästä yhteistyöstä. Toivottavasti nämä videot tota, auttoi teitä saamaan infoa näistä uusista tuotteista. Mä oon todella positiivisesti yllättynyt näistä kaikista, varsinkin, jos on pienempi budjetti, niin todella hyviä tavaroita. Eniten mä oon yllättynyt tästä web-kamerasta. Tää on ihan hemmetin mahtavaa. Ja lisäksi toi Ring Light, niin, niin tota, näitten varmaan isoin niin kuin jutskaan siinä, että nämä on puolet halvempia kuin kilpailijat aika lailla niin ku, niin hintalaatuisuuden nämä on puolet halvempia melkein logitekkiä noihin muihin elokatoja noihin verrattuna ringlight ja noi, niin mä olen positiivisesti yllättynyt näistä tuotteista. Tulen itse käyttämään ringlightia sekä tota, tota, webkameraa streameissäni, mutta mä epäilen, että tämä mikrofoni, niin tota, toi äänen toisto on semmoinen asia, että jos se haluaa livessä hyvin, niin sehän sitten maksaa mutta ei jos mä aloittaisin livetyksen ja mä en omistaisi tämmöistä ylikallista patukkaa, mikä täältä tulee teidän kuvaruutuunne, niin ehdottomasti voisin niitä käyttää liveissäni. Mutta ei kai siinä. Kiitos todella paljon, että katsoitte videon. Kiitos ajastanne. Muista käyttää tykkäystä videolle. Ja tota, palaillaan ensi videon parissa. Se on meikäisen puolesta. Heipä hei. Heipä hei.